Pampalo Cityn kauppa käyty ja Ollia moikattu ja ostin sieltä sitten yhden 2 desin mehun ja yhden pikku smoothien, jonka mä vetäisin saman tien naamaan ja sitten tosiaan taatin vesipullo. Olli jäi sinne vetämään viineribuffettiensa vielä. Katsotaan. Tästä tietysti mä en ole ihan varma, että onko tää päällystetty vai ei. Tuolla pitemmällä, mutta se pääsee leviää kohta. Ja Olli sanoi tuossa myös, että se katteli noita muita tyyppejä seurannasta, niin sanoi, että kaikki muut lähti takaisin Suomeen. Eikö niillä ole niinku yhtään seikkailufiilistä? Ei nyt niinku. Varsinkin jos on eilen ajanut se Oulu-Kemiin väliin, niin on kovin heikkoa ollut. Niin jos niinku tuntuu, että on yhtään helpompi ajaa Suomen kautta, niin sinne vaan. Ja ihan sama mitä reittiä ajaa, niin on kyllä melkoinen sankari. Oikein ihan nättiä. Karua ja nättiä, tai ei tämä nyt oikeastaan vielä edes karua. Seuraavia välietappeja, mutta onneksi täällä kerrotaan. Jällivaarassa 35, Terendöhön 42. Jällivaaraan mä tuskin kyllä on menossa. Seuraavaan palvelupisteeseen onkin sitten vielä yli 90 kilsaa, ellei tee pikku koukkausta. Siellä löytyisi paljon aikaisemminkin. Ja tuolla reitillä pitäisi olla myös joku kesäkahvila, mutta veikkaa, että niiden mielestä ei ole enää kesä. Vaikka edes lunta. Kaikkea sitä. Ei tarvi heivasankaan säikkyä. Ei menty Terendöön. Se kääntyi tästä äsken oikealle. Ja mä ennen Jällivaaraa mekin mennään jonnekin muualle. Itse asiassa korjaus edelliseen, kyllähän mennään Terendöön. Mutta ei mennä tuota reittiä, koska se on ollut liian lyhyt. Oikeasti se Ruotsin puolen parkkouri, se on täällä päin, niin on pakko mennä täältä. Muuten olisi voinut mennä tosta. Joudutaan Kaaliksjoen laaksoon. Tossa oli jo pari semmoista 50 alamäkeä, että se olisi taas yksi. Ei ehkä piti ihan niissä vaiheissa kuvata, mutta kuvataan nyt 40 vaiheessa. Nättiä. Okei, 45. Komia joki tämä Kaihnuun väylä, niin kuin tässä luki. Joo, ihan just se päästään aloittamaan viimeinen parkkouri. No niin, tästä menisi vanha tie yli. Me siis käydään oikealla tuolta risteyksestä. Tuossa menisi niin nätin näköinen vanha tie tuonne. Katsokaa, tuolla sanoo. Ei saa ajaa. Tää parkkouri pitää ajaa täsmälleen tiettyä reittiä pitkin ja se nyt menee jostain kummoisesta asfalttia. Tästä näin lähtee tämä parkkouri. Se on tuolla nuo pisteenäkin Väg Uutennamn. Nyt pitää ajaa sitten täsmälleen tiettyä reittiä pitkin. Ja tässä Tornio ja Kilpparin välillä oli 5 vaihtoehtoista parkkouria, mistä pitää ajaa tasan 1. Ja mihinkään muuhun ei sitten saa koskiakaan. Ja ne on silleen strategisesti tietenkin sijoiteltu, että ne menee muun muassa itä-länsisuunnassa moniin niistä, vaikkapa Suomen ja Ruotsin välisen Rajajoen yli. Että voi lähteä vaikka Torniosta ajamaan suoraan pohjoiseen Suomen puolta, kun sieltä tulee sitten poikkisuuntainen parkkouri, mihin sä et saa koskia. Kattokaa, kun tuolla menisi noin nätti vanha tie. Ja kuinka pitkän matkaa näkyy tuossakin niin katkoviivalla. Mutta ei saa ajaa, ei saa ajaa. Onko kuvitella, kuinka mäkipää siellä liikkuu Pekaalle, että läslää. Ei. Käypähän ajettavaksi joku toinenkin. Se on ollut tosi paljon noita väännäköisiä vanhoja pätkiä Kaaliksjoen varrella. Siitä kääntyy Jällivaaran tietä. Ja sanoinkin aikaisemmin, sinne ei mennä. Mä mennään tänne. Kun kerran mäkipää käski. Käypä siinä. Tulee vähän ajettua tämä äkkiä. Aavumme Täräntöön ja vähän tossa jänskä, jos et halua. Täällä kauppakin.
mä saan metrin päässä, missä se onkaan. Nyt tarvii pysähellä. Tuossa tulisi vanha tie ihan päällystetty ainakin täältä päin katsottuna. Ja taas mennään Kainuun väylän yli. Kohtuullisen komia joukko. Vessakin löytyy. Ei tarvi mitään näissä. Silloin jatketaan Palokemissa. Katsotaan nyt kuitenkin vielä, että mihin tästä risteyksestä olisi päässyt. Siinä olisi taas kilometriä tarjolla, mutta kaikkia ei saa kerralla. Kaikkia uusia kilometrejä ei saa kerralla. On hieno tuo Teline-systeemi tässä kyltistössä. Pajalla 42. Nyt se jälliväärä osoittaa jo eri suuntaan kuin aikaisemmin. Onko se hyvä merkki? Tää on semmonen 30 ruokapaikka. 126 kilsaa polettuna. Vielä muutama kilsa tätä vastatuuliosuutta jäljellä. Se on kiva, kun ne vastatuuli puskee vastaan ja takkaa tulee saderintama. Ne viljää tonne oottelemaan. Mä en tiedä, jäikö Olli tonne edellisen kylään jätskille ja oottelemaan sitä sadetta. Tiedättekö mitä tuolla on? Kattokaa. Kattokaa, kattokaa. Ihan oikeesti. Onko? Mistä? Nää ihmettä. On se lunta. Ihanaa. Kaspa eläinkin. No miten voi lumen näköinen piristää ihmistä. Viimeksi nähdään toukokuun alussa Italian vuorilla. No niin, kiittääks mitä? Kaikki control-pointit ja parkourit suoritettu. Enää tarvitse ajaa kuin maaliin. Onhan se nyt vielä matkaa. 280. Tästä sitten. Jos vaikka junosuantosta saisi ruokaa. Pitää vaikka pysähtyä. Kerran stop-merkkiä. Täällä on vissiin aika paljon kaivosliikennettä sitten. Mutta pitäisi olla myös myötätuuli. Päästiin vähän tasaisemmalle tielle. Tää on vissiin parannettu kaivosliikennettä varten. Toisena vaihtoehtona sanoikohan se pompo, että olisi ollut Kolarin kaivosradan jatkaminen tänne, mikä olisi totta kai ollut järkevämpää. Mutta joo, kohti Junosuandoa ja sieltä toivottavasti saa ruokaa. Ja nyt on myötätuuli, mutta niin sade tulee tuolta noin päälle. Varmaan ihan millä hetkellä hyvänsä. Yrnön mukaan olisi pitänyt tulla jo. En valita, ei ole vielä aamu. Eiköhän se sieltä tuu. Hoji Siikavaaras. Diverse Handel. Sekatavarakauppa. Täällä on Anttis. I wonder how many Anttis there are here. Eipä kivan näköinen baana tuo. 154 Kiirunaan sinne ei mennä, mutta Vittangiin voitais mennä. 81 kilsaa. Siellä pitäisi olla kauppa, joka on auki vielä ainakin 6 tuntia. Ei kun anteeksi, vähän vajaa 6 tuntia. Jos sinne nyt ainakin ehtisi päättää sitten jossakin vaiheessa, että mihin asti se tänne ajaiskaan tänään ja tai huomenna. Ei oikein se yö yli ajaminen houkuta. Periaatteessa tästä ajaisi vaikka yö yli maaliin, kun on enää 280. Mutta ne perset taas vähän vihottelee tuolla. Mikä tässä kiire? Kuitenkin vielä niinku mitäs 48 ja 58 tuntia aikaa ajaa 280. Sehän niinku nopeuden puolesta vaikka kävelisi. Älä mene puhumaan tommosia, Pekka. Joku päivä joutuu aina tekemään semmosia. En helvetissä. Niin kuin näette, niin on kohtuullisen kuiva tie. Ja sitten on kato Foreka sadetutkaa. Me on tuossa niinku aika lailla keskellä. Tää on niinku 10 minuuttia sitten.
Se niinku mitään helvettiä. Sama homma Yrno sanoo, että täällä sattaa. Ja jos sattaa, niin en minä sitä huomaa, mutta en todellakaan valita. Ei tää varmasti kauaa kestä tämä ongelma. Yhdistetty jalkakäytä ja pyöräti aivan vitun perseestä. Tajua miten tästä voitu saada nää eväät saada pinnaltaan. Tai varmaan tajua sen puolelle, että kun on niin kapia, niin se ei ole voitu mennä millään kunnon vermeellä tasaamaan sitä. Maketta on kiinnostanut, että häntä pohjiekkaa kunnolla. Sitten se on täynnä hiekkaa kautta soraa ja joka ikistä tonttiliittymissä, joita oli tuolla aikaisemmin vähän enemmän. Niin se käy aina allalle ja nousee heti saman tien jyrkästi takaisin ylös. Ei sentään reunakiviä ja tonttiliittymisen poikittaa. Nyt olisi 5 kilsaa vastatuulta. Sitten tie kääntyy taas parempaan suuntaan. Tornion jokissa siellä virtaa Turneelle. Ihan kattoo hieno. Mieluummin tuota kohinaa kuuntelee, kun kaivosraippujen kohina. Onko tuolla laavu? No siellä tommonen minilaavu. Siellä vielä vähän lisää Tornionjokia. Tälläkin koskella joku nimi on, mutta ei olekaan. Näin voi käydä joskus. Oot 150 kilsaa oottanut, että pääset syömään. Ravintola onkin kiinni. Aika kuinka hitit sanoo, koko kylänsä ei tietenkään, eikä varmaan missään 50 kilsaa säteellä muuallakaan oo mitään ruokapaikkaa. Mutta huhupuheitten mukaan täällä olisi kuitenkin kauppa, joka olisi auki. Tästä pitäisi päästä vissiin läpi. Tästä näin. Ja täällä pitäisi olla kauppa. Entä sieltä saisi jotakin? Ollaan painiketta. Aion miettinyt, että mä jonkun kanakebabin riisillä teemässä. Kauppa löytyy. Sinne siis. Junousilla on kaupassa tosiaan, ja kun ei ole se pizzeria auki, niin täällä on viisauksia. Pitää ihan paikkansa. 150 on pötkitty, mutta ei nyt ehkä ihan tyhjää ole. Onko tää ruokaa? Eikö ruokakaupassa yleensä oo? Mä ainakin näen. Pitäisikö jotakin tommosta vetämään kylmää? On tällä patonkeja ja leipiä. Eiköhän näillä jotakin. Tässä on mennäkään siirrettyä. Tässä on jotenkin kiva syödä ruokaa. Ei vaan mitään. Pitkästä aikaa nähtiin Ollin kanssa. Katsotaan montako kertaa vielä nähdään. Yes. Semiä. Moikka. Sitten lähdetään kohti Pyttöä. Vähän sateelee jo. Katsotaan kuinka paljon vielä ehtii sataa. No niin, se on 16.23 ja alkaa olla kohta 100 mailia kasassa ja poljetaan Junosuannosta kohti Vittangia. Varasin tuossa äsken majoituksenkin. Pitkään arponut sitä, että niin olisiko yötä Övre Sopporossa vai ajoisiko ihan Kaaresuantoon asti. Ja Kaaresuanto olisi vaatinut tänään ajettaisiin 310-320 kilsaa. Eikä siinä mitään. Ja se Övre Soppero on se 50-60 kilsaa aikaisemmin. Mutta niin aikaisemmin aamulla lähti tätä Övertonnausta, niin se tuntui jotenkin niin silleen, että jaksanko mä helvetti polkea 260 kilsaa sinne Övre Sopperoon. Ja tuntui, että ei jaksa, ei mitenkään. Se alkoi kulkemaan aika paljon paremmin tässä sitten myöhemmin, kun pääsi vähän ylös sieltä Tornionjoki laaksosta. Se tuli kuitenkin parisataa nousumetriä ainakin siinä alkumatkalla, jonka jälkeen keskari oli vaan 17-18 luokkaa, kun se nytten tässä 100 mailia polettua, niin 22,5. Hyvin on saanut vauhtia ylös. Anyway, tosiaan tässä olisi 50 Vittangia, jossa on vielä kauppa auki 3,5 tuntia. Toivottavasti ehditään sinne, koska majoituspaikka, minkä mä varasin siis sieltä Övre Sopperosta,
niin sieltä ei saa ruokaa. Keittiö siellä kyllä on, mutta ruokaa ei. Pitkään arpoin tosiaan sitä, että kumpaan menneen, mutta mä päädyin sitten katsomaan vielä noita sadeennusteita, että just silloin illalla 9-10-11 aikaa aloittaisi aivan valtavan kaatusatteen just siellä niin kuin Övre-Sopperosta kohti Kaarasuantoa. Tietenkin niin kuin hyvällä määhällä, jos polkis vauhilla ja kulukis hyvin, niin saattaisi ehtiä just se alto tonne Kaarasuantoon, mutta en ottanut sitä riskiä, kun aikaakin on vaikka kuinka. Sinne kun jäämme nytten, niin siitä on sitten noin 150 maaliin polettavana huomenna. Mutta niin kuin aina, muuttujia voi olla vaikka kuinka. Ja vaikka tuo takkaa tuleva rekka tuolta ajaa nyt mun päälle ja se olikin sitten siinä takaa ruska. Kop, ei puhuta tämmösiä oikeesti. Kun näette, niin nämä ohittaa täällä aika kiltisti. Mutta on tuo meteli vaan hirviä, varsinkin tolleen niin märällä tiellä. Kovin on vielä vähänlaisesti lunta tässä telekkareitillä. Eikö tuossa aika houkuttelevan näköinen? Pitäisikö?